No niin, ja oikein hyvää päivää Kristian sulla täällä tänään nyt tällä kertaa Rise of Tomb Raiderin läpipeluta viime kerralla. Tosiaan luultiin, että päästiin tänne sisälle, mutta kävikin silleen, että olikin viime jakso olikin semmoinen pelkästään niin kuin, sanotaanko, että semmoinen katapultti ja ovijakso, että niin koitettiin vaan ovet koko ajan niin kuin räjäytellä katapultoilla, että päästään sisään tänne itse Akropolikseen ja tänne näin ja nytten. Nyt jatketaan sitten suoraan toimintaan, kun ei tiedä, onko finaali meillä lähellä oikeasti. Karttaa kahto, niin ei tule enää paikkoja, mihin voisi saada niin kuin enää mitään ja tälleen. Ja lähdetään jatkaa peliä sitten ja katsotaan, mitä esteitä meillä vielä on tulossa. You shall not pass! Oho, vanha Lord of the Rings. Viittaus run. Ja tajuttiin vielä tuossa heittää neliö. You shall not pass. Defeat deathless warriors. No joo, vissiin täytyy hoitaa. Okei, aika käyttää taas kolmio, koska nämä jotenkin ei osaa tehdä damagea, ne on niin hitaita. Tai varsinkin nämä, näillä kyllä nämä ihme isommat akset. Ja tuum, sinne. Kuolkaa. Kaikki. Aha, ui, ei. Mä en nähnyt, että se tuli tuo. Okei, nyt itse käyttäisi järkevästikin tälleen. Kuten näette, meillä äsken tapahtui se meidän kombatti hiilaaminen, eli mentiin ihan punaisille, mutta meidät hiilattiin kerran. Kerran kuitenkin. No. Osuisi tonne taakse tynnyriin. Mä en tiedä osuiko mä kenenkään, mutta mä ammun vaan kaikki, tää liikkuu. Yes. No oliko? Ei voi olla. Portti. Jälleen kerran portti. Ja sieltä tulee Trinity. Morjes. Tää on mukava tavata teitäkin. Climb the tower. Jahas. Skill pointtia. 1500. Okei. No. No. Juu, morjesta, lennetään. Eipä päästy jälleen kerran kolmas portti. No pitäähän sitä vähän portteja olla tiellä. Tästä nyt muutama portti olla tehtynä. Ja sinne. Okei, eli mitä kiivetä ylöspäin. Voit kiivetä ylöspäin painamalla eteenpäin. Tule perässä, Harri, ja miksi? Voit kiivetä ylös painamalla eteenpäin. Miten mä painan taaksepäin, vanha kun on ulttiksen Harri Potterit. Oliks mulla muuten mitään puheenaihetta? Mä en kerran myös varmaan ajatella mitään puheenaihetta tää videolla. Mitä ihmettä sulla on? Mikä homman nimi? Okei, mä vissiin niin pärinnyssä ja kiireessä, niin ajattelin, että hei, mitä? Sanoks tää base campi? Ai, tässä on tämmönenkin. Ah, mä en spennut tätäkään tajuta. Ei mulla nyt ajatuksesta, ei se on niin päässä, että kolme skill pointtia, niin kuin me saatiin 1500 tästä kaikista. Silent kill, stealth kill, vitoteltu, nearby forces, joo. Death from above, joo. Joo. Kaikki tämmöset erilaiset killit. Skill killit. 38 fast travel pointtia, huhhuh. On siinäkin. Ei mä en kerennyt, nyt ollaan niin niinku
Nyt ollaan niin fiiliksissä, että ei pysty kyllä. Mutta Trinity tuli sieltä katosta ja nyt on kaikki täällä. Täällä on meidän entisajan mättöporukkaa, siksi kun voisi sanoa. Ja ai että. Kyllä tää on paljon parempi kuin se eka Tomb Raider, mitä mä tässä pelasin. Joo, sitten sieltä. Kiipeä ylös. Oh god, ne vaan niinku räjäytti ton reijän iso tohon kattoon. Miks meidän pitää muuten kiivetä ylös? No niin joo, no päästään ton portin yhden tottakai. Tässä niinku haetaan kaikkia taitoja, niinku kiipeämistä ja noita koukkuja ja... Onko se tuolla? Halleluja, me ollaan lähellä. No ei ollakaan. Kun tiputtiin. Jee, hyvä solo. Wow. Mutta. Kyllä tällä hetkellä ihan hyvää muuta elämässä kuuluu. Ja, mutta sitten kun tuli miettiä tulevaisuuden suunnitelmia, niin eipä mulla tai ja muita olla kun 2020 ehkä se muutto ja muuten sitten ensi vuonna reissataan ja mitään muuta en mä tiedä vielä millaisen kämppään mä vuokralle vai asumisoikeus vai millaisen talon. Toisaalta mulla on kyllä vakio työ, että mutta mun palkka ei kyllä ehkä mikään paras. Mutta mitä muuta sitä voi olettaa. Oho! Kyllä en sieltä tykittää. Ei oo siis mikään paras, mutta kyllä sillä niinku elelee tällä hetkellä. Ja sitten jos sitä alkaisi miettimään niinku mihin päin tästä pitää mennä. Voihan. Sitten jos sitä alkaa miettiä niin kun... Tässä alkaa miettiä niin kun, että sitten jos nykyisellä palkalla niin kun muuttaisi yksin, niin sillä kyllä pärjää. Mä laskin ainakin, että... kyllä siinä niin vuokraamisessa aika paljon. Siitä ei kyllä hirveästi niin kun säästöjä, että ruokaankin sitä menee niin paljon, että ei siinä niinku... Sanotaanko, että ei siinä millään, ei siinä niinku elele mitenkään ihmeellisesti, että ei siinä... Siinä ei hirveästi jää niinku säästöntä siitä, että ruoan ja vuokrien jälkeen niinku... Paljon mä sanoisin, että siitä jäi. Broken Spire. Aha, lisää kämppejä. Niin en tiedä sitten... Paljon siinä niinku jää? Ristop Tower. Ahaa, skill pointteja. Just oltiin tuossa lähetty. Mäpä mietin. Okei, mä voin sanoa, mä saan 1600 euroa. Mikä se haittaa, mitä vaikka palkka sanoo. Verojen jälkeen siis. Kaikkien maksujen jälkeen. Ja siitä sanotaanko sitten, jos vuokralla tai johonkin menisikö sitä 600? Mä tiedä, enemmänkin. Eikä yksiöstä nyt niin paljon. Oho. Voi juoksee tuolla. Jaa, nääkin kiipeää huippukot. Siellä on muuten pikkusen noita vihollisia. Nuo näyttää olevan näitä muinaisia. Niin. Sanotaan, että 600, ehkä 700 eli 900 euroa jäisi. Ja siitä ehkä, mä tiedän, 400 euroa sitten ehkä ruokaa. Ehkä vähän yli korkeallekin laskettu, mutta... Noin 400 euroa siihen ja...
Sitten siitä jää vielä 500. Ja 500 jälkeen, no siihen, vielä, siihen olisi vielä laskuja maksaa. Mietitty. 60 liikunta. Sitten neteistä maksut. Sanotaan, että ehkä 4. Nää on niinku todella korkea laskettuja. Tai todella ylitettä. Ei nyt oikeesti, vaan sitten siihen jää niinku noin 400. Sanotaanko, että siihen vissiin jää se. Aha, no niin, ja sitten sinne tiputtiin. Hei hei, peli päättyy. Siinä oli meidän finaali, kiitos katsoitte. Mutta että olisiko mun veikkaus semmonen hyvä, että olisiko se semmonen, että joo, noin 400 jää niinku ruokeen ja kaiken niinku pakollisen jälkeen. Ja mitäs sille voi sitten? No, saahan sillä sitten jotain, no mitä haluakaan, käy leffassa tai muuta vastaavaa. Tämmöstä niinku. Aha, me piti ylöspäin mennä. Joo, eihän minä nähdä. Että kyllähän sinne jää sitten, ja varsinkin joku laite hajoaa puhelin, että pitäisi johonkin sitten. Se on kuitenkin se 400, että sitä ei niinku, ei sinne hirveästi niinku huviksi, että se on aika, mun mielestä ehkä aika tiukilla edellä. Mihin nyt? Aa, niin me piti tohon heittää. Okei. Niin ei siinä. Ei siinä sitten paljon. Sillä täytyy, siitäkin saa kuitenkin se ehkä sen 200 sitten yli vaikka. Mutta en mä tiedä paljon. 100 ja 100 nyt ei sen. Kuole. Hei hei. Niin saahan siitä sitten vielä 100 sen aspitilille ja 100 sen toiselle säästötilille. Kyllä sitä jotain. Oh god. Siellä Trinityt vastaa nämä muinaiset henkilöt. Tappelevat keskenään. Anna. Ja siellä Anna ja nuo menevät kohti huippua. I see you, Lara. We'll do whatever we can to support you from here. Thank you, Sophia. I'll take whatever help I can get. Nyt me olemme näitä Trinity-jätkiä kohtaamaan. Pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa kun ampuu oikealla aseella. Ei oo keihäitä tai muuta. Muuta vastaavaa. Nyt ollaan niin lähellä loppuun. Mut joo, siinä semmonen miettimistä, kun on miettinyt niinku, että kyllä sillä nykyisillä, mutta sanotaan, että kyllä mä jossain vaiheessa kysyn lisää sitten korotusta. Tai no, en tiedä saako sitä, mutta aina voi kysyä, ei sitä haittaa. Okei, tonne voisi heittää kyllä tommosen. Noin. Oh god. Onneksi vähän tulitukea tuolta alhaalta. Täällä on paljon ruumiita. Rämmittää neliöä vaan tossa. Saamme kaikkea tarpeellista. Lara, you have to get to cover. We're about to fire and you're out in the open. I can't stop now. I have got through. Niinpä. Tästä täytyy mennä. Tästä täytyy mennä lävitä.
pakko mennä. Ei auta. Pakko nähdä anaa vielä. Mä äänäkön the dot. Okei, hyi. Ei vaan, anteeksi. No niin, sieltä tulee sen verran paljon mättöä, että pari tommoista räjähdysnuolta. Sinä oot hiljaa siinä. Oh shit. Thank you, Sophia. Hell of a shot. Niinpä. Se oli hyvä, hyvä ammattu, hyviä ammattu. Alkaa jännittää. Alkaa jännittämään, miten tässä käy. Ana on saamassa itsellensä elämää ja... There are no base camps beyond this point. Fast traveling player upgrade will not be possible with this camp location. Eli tämä on meidän viimeinen pisteemme. Selvä, tämä tuli selväksi. Triples ottaa tuosta tuo vaikka ja... Joo, ja nyt tekis minut yli pätkästä video, mutta en tiedä tuleeko oikeesti kestämään niin pitkään tonne vaikka. Ammo capacity lisää ja... Tän jälkeen 40 yhteensä näitä locationia. Tää on meidän viimeinen turvapaikka. Tämä selvä, jatketaan. Ehkä olisi pitänyt... Ehkä olisi pitänyt jakso katkaista. Oisko pitänyt? Tehdään niin, kuulkaas. Ihan varmuuden vuoksi, että... Että tässä ei... Ei käy pahasti. Tai että voidaan rauhassa tehdä... Jatkaa niinku tiedätte. Tästä sitten. Voimme rauhassa. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin jäämme Final Precipice Basecampiin nuotion ääreen ja tästä jatkamme sitten, koska ei ole enää paluuta muita nuotiopaikkoja. Eli tämä on meidän viimeinen nuotiopaikka ja nyt kun puhuttiin asumista ja muusta, niin millaisessa talossa sinä asut on päivän kysymys, että millaisessa talossa sinä asut, oletko rivitalossa, kerrostalossa, omakotitalossa vai maalla vai... Vai millainen on sinun talosi, missä asut? Minä itse asun rivitalossa tällä hetkellä. Aikaisemmin asuttiin kerrostalossa. Mutta Jyväskylän sisällä varmaan aion kuin muuttaa, en tiedä minne. Ehkä lähelle työpaikkaa. Pitää kahtoa. Joo. Muistakaa tykätä spiitti kommentoikossa ja tilatkaa nyt tapahtumaan ensimmäisenä. Muistakaa tykätä kuvaukset. Mutta tiedot ja ensi kerralla varmaankin finaalijakso ja tehdään se rauhassa tällä kertaa, ettei veny 50 minuutiksi tää jakso. Niin. Ensi jaksossa ehkä finaaliluvassa vihdoinkin on meidän Rise of Tomb Raider vedetty läpi ja voimme keskittyä muihin peleihin sen jälkeen, muun muassa Unravel 2. Onneksi mä pidin tämmösen kuvauspäivän, mä oon nyt varmaan niin 8 tuntia ainakin ja vielä jatketaan. Huhhuh, kyllä on tunteja takana. Ei kai siinä, näin kuviin näihin tunnelmiin seuraavaan kertaan. Finaali mahdollisesti, se on morjesta, moi!